Mä autoin mun asiakas tekemään 207 000 euroa lisää myyntiä 16 päivässä tällä simppelillä webinaarimyyntiputkella, jonka mä tulen käymään askel askelta läpi tässä videossa. Ja ihan vain kontekstiksi, meidän asiakas teki 16 000 euroa myyntiä lokakuussa. Ja sitten me pyörittiin tää webinaari ja tehtiin 207 tonnia. Ja 296 tonnia revenuea. Ja ennen kuin lähdetään käymään tätä prosessia läpi askel askeleelta yhdessä, niin miksi just sun kannattaisi pyörittää webinaaria? Se imuroi kaikki sun liidit sun vanhoista myyntiputkista, kaikista sun somekanavista yhteen live-roomiin, jossa pääset rakentaa parempaa yhteyttä, rakentaa luottoa ja pääset myös pitchaa näitä liidejä tunnin, puolen tunnin, puolitoista tunnin ajan. Ja vaikka ne ei ostaisi sinne ekan webinaarin, niin sitten voi ostaa tokalla, kolmannella tai neljännellä webinaarilla tai sitten jonkun toisen myyntiputken tai kanavan kautta. Eli rakentaa tosi hyvää yhteyttä sun katsojakunnan, asiakaskunnan kanssa. Sitten sä pääset myymään one-to-many, eli tämä tyypillinen myyntipuhelu, jossa myyt one-to-one, mitkä vie paljon aikaa, vaan one-to-many parhaimmissa tapauksissa myyt jopa tuhansille ihmisille samaan aikaan. Ja sitten rakentaa vielä luottoa sun asiakaskunnan kanssa. Nyt sä tiedät, miksi sun kannattaisi pyörittää ja miksi sun pitäisi pyörittää webinaaria. Anna mä näytän sulle, miten se oikeasti pyöritetään hyvin. Ensimmäinen askel on, että sun pitää ymmärtää sun markkina, kelle sä myyt, kuka se ICP on. Ja mikä awareness level niillä on, mä en ole varma, mikä se on suomeksi. Eli lyhyesti selitetty, mitä tarkoittaa, sun markkinoilla voi olla jossain näissä lokerossa, eli ne voi olla joko unaware, problem aware, solution aware, product aware, most aware. Ja esimerkiksi solution aware, eli jos olet vaikka fitness-valmentaja, todella kilpailtu ala, jossa on paljon eri coacheja, eli sun asiakkaat tietää, että niillä on ongelma, mutta ne ei vaan tiedä, kehen näistä valmentajista ne luottaa tai kenet ne ostaa. Jolloin sun pitää pystyä todistamaan sun asiakkaille, miksi niitä pitäisi ostaa just sulta. Tai että problem aware market on semmoinen, eli nämä asiakkaat tietää, että niillä on joku ongelma, mutta ne ei tiedä, että siihen on ratkaisu. Eli nämä on vähän tämmöisiä pienempiä aloja, pienempiä nichejä, jossa ei ole niin paljon asiakkaita, mutta on kuitenkin paljon rahaa tehtävän. Mutta sun pitää vaan tuoda tää sun metodi esille ja näyttää, miten se auttaa tähän ongelmaan. Miten sä sitten tiedät, että mihin näistä lokeroista sun markkina kuuluu, niin esim. Vaikka myyntipuhelun nauhoitteista sä voit tehdä polleja, formseja sun katsojille, seuraajille, IG-storien, Twitter-postien kautta, tai tehdä vaan kommenteista tai DMistä. Vaikka jos sulla on esimerkiksi DM-setter, appointment setter, niin sä voit laittaa end of day reportteihin kysymyksiä, jonka avulla saat sitten tätä dataa ja itse saat sen ymmärryksen, mihin näistä lokeroista kuulut. Sitten ennen kuin lähdetään käymään tämän markkinointin läpi, tähän kuuluu myös tämä webinar angle rakentaminen, eli tämä on todella tärkeä osa myös, eli se markkina angle, mistä tämä webinaari on, mikä angle tähän on, mikä unique edge sulla on tähän näin. Sun kannattaa todellakin miettiä tämä angle kuntoon, jos haluat ihmisiä sun webinaariin ja haluat saada lisää asiakkaita ja lisää tuottoa. Eli kannattaa miettiä hyvä webinar angle, heitten headline me tullaan käymään läpi vielä tuolla noin. Mut joo, eli angle eli se niinku pääsanoma, päämessaging tuossa sun webinaarissa. Sitten on noin kaksi asiaa, eli toi webinar angle ja toi ymmärrys markkinasta. Niin sit me voidaan alkaa katsoa tuota markkinointia. Eli tällä meidän asiakkaalla me käytettiin 3 eri kanavaa, eli IG-storei, e-maileja, sillä oli ihan hyvä e-mailista ja sitten vähän maksettu mainontaa. Social media, IG-storit ei ole pakollisia, mutta me nähtiin, että tämä on paras vaihtoehto tälle meidän asiakkaille tällä hetkellä, koska ei ollut aikaa rekordaa reelejä. Me oltais voitu cross-usaa meidän näitä adeja, mutta me ei tehty sitä, koska me ollaan nähty, että ne performaa paremmin, kun ne pyörittää pelkästään mainoksina, eikä cross-usaa reeleinä myös. Mutta social media, tähän sä voit käyttää ihan mitä vaan, mikä sun iso kanava on, se voi olla vaikka LinkedIn, Twitter, IG, YouTube, mikä vaan. Ja mitä enemmän sitä parempi, että sä voit käyttää kaikkia 4.
Mut me käytettiin vaan storeen. Ja tässä on nämä storit, mitkä me pyöritettiin. Ottaa tästä screenshotia ja varastaa tämän meidän framework, mitä me käytetään. Ja täältä nämä storit näytti. Jos joku ihmettelee, että millä me ollaan tehty näin, niin Carnival saa tehtyä todella näyttäviä hienoja storeja. Jos taisi tän näköisiä. Sitten e-maileja meillä oli ihan hyvä parikymmentä tonnin e-mailista. Siellä me pyöritettiin 10 e-mailia, eli me markkinoitiin 8 päivää ennen tätä webinaaripäivää. Eli joka päivä 1 e-maili ja 2 viikon päivänä kaksi e-mailia. Ja tässä on tämä meidän framework, mitä me käytetään. Sä voit tämän varastaa ja tehdä itselle saman. Mut näistä tärkeimmät on totta tämä announcement ja sitten nämä on tosi hyvin nämä objection handling e-mailit ja tää sign up focused, eli jos sä missä käyt läpi tuoda lead magnettia, jonka ne saa, kun ne sign uppaa. Noista tulee yleensä tosi paljon lisää sign uppeja, eli jos sä jotkut e-mailit näistä aiot tehdä, niin tee ainakin noin 4. Sitten maksettu mainonta pyörittiin perus registration retargeting ad. Tässä meillä oli enemmänkin niinku creative, mutta tässä mikä muutama statikki ja muutama video 1.8 cost per sign-up, ei mikään maailman paskin, päästiin aika pienellä tostoin. Ja olisiko ollut semmoinen about 20% tuli maksetusta mainonnasta meidän registrationeista, eli suurin osa oli organikki. Sitten itse länderi, eli tämä webinar sign up registration page, niin täällä näytti tämä meidän länderi. Todella simppeli, headline, tää on tärkein. Kun kannattaa tehdä, kun sä teet webinaarin, niin kannattaa tehdä 2 tai 3 eri headline-variaatioa, ja sitten voit split-testailla, A/B-testailla niitä. Tässä on tärkeä just voin käydä läpi tämä framework, mitä me käytetään meidän näissä webinar headlineissa. Eli löydömenetelmä, eli find method, joka on auttanut tuhansia herkkiä ja henkisiä naisia. Eli löydömenetelmä, joka on auttanut ICP, eli tähän, jos on vaikka fitnessvalmentaja, joka auttaa kiireisiä miehiä. Löydömenetelmä, joka on auttanut kiireisiä miehiä heitten niiden dream outcome, eli miten ne haluaa saavuttaa. Löydömenetelmä, joka on auttanut kiireisiä miehiä pudottamaan 10 kiloa painoa viimeisen 10 vuoden ajan säännöllisesti. Jotain tämmöistä. Ihmeellinen myös subheadline tässä näin, jossa sitten niin kuin ilman XYZ pain, XYZ pain 2. Tässä toi subheadline, eli sekin on tosi tärkeää, että se ei näy tässä, kun mä kävin ottaa tämän kuvan sitten ton webinarin jälkeen, se on poistunut jonkun takia. Sitten perus CTA, credibility, hit agenda, minne tulee oppia. Sitten kuka on speakeri. Sitten tässä on tää meidän ilman lahja, eli lead magnet todella tärkeä, että jos sä pyydät webinaaria, että sulla on tää lead magnet, eli joku tyyppi voi olla silleen, että ne on vähän silleen rajalla, että tulee se tunne vai ei, mutta sitten kun siinä on tämmönen joku asia, minkä ne saa, ja suomalaiset rakastaa ilmaisia asioita, niin se voi saada sulle vaikka 10, 15, 20 enemmän sign-upia perustään. Sitten refet pohjalla, tärkeä, todella tärkeä refet. Sitten kun sign-uppas tähän webinaariin, niin tuli tähän meidän thank you pageille. Tässä on tämmönen thank you VSL. Todella simppeli, jos vaikka kiitti ja reinforcesta näiden päätöstä, että kuinka mahtavaa se oli, että sä sign-uppaa, että kuinka iso askelta on sulle. Sitten tässä videossa me käydään myös läpi nämä stepit, eli liity WhatsApp-ryhmään, tästä saa suoraan kalenteriin laitettua tämän tapahtuman, jolloin ne saa myös sit muistutuksia niiden kalenteriltakin tästä tapahtumasta. No niin, eli nyt kun sä tiedät, miten markkinoida sun webinaaria, eli miten saada ihmisiä sign-uppaa tuonne sun webiin, niin miten sä... Ja nyt kun sä tiedät, miten sä markkinoit tätä sun webinaaria, miten sä saat sign-uppeja tuonne sun webiin, niin me tuon näyttää sulle, miten sä oikeasti lämmität ne sign-upit sillä, että ne tulee myös paikalle ja tulee paikalle valmiina ostamaan. Eli meillä pyörii email sequence ja meillä on tää WhatsApp-gruppi, jossa me myös lämmitetään näitä liidejä. Ja
miten tämä siis toimii on, kun ihmiset sign-uppaa, niin tässä me funneloidaan tuonne WhatsApp-ryhmään, ja täällä WhatsApp-ryhmässä me laitellaan viestejä joka päivä. Ja nämä viestejä pitää semmoinen niinku diivadaava, turhaa paskaa, vaan niinku oikeasti hyvää arvoa, kaikkea unlistattu YouTube-videoja, ilmaisia matskuja, kaikkia kyselyitä, heittää kaikkea, näytellään refejä ja social proofia ja rakennetaan myös omaa credibilityä tuohon webinaariin. Ja tämä on todella hyvä tapa myös niin kuin tuoda lisää myyntiä, koska tässä WhatsApp-ryhmässä päästä niin kuin antaa niin paljon lisää arvoa ilmaiseksi ennen sitä webinaaria. Itse päästä antaa vielä lisää arvoa siinä webinaarissa, jolloin kun ne kuulee sen pitchin sulta tai miten ikinä sä myytkään, niin se on aika varma close. Sitten email sequence, meillä tämmönen 8-step framework, mitä me käytetään. Todella simppeli. Siitä voisi nappaa screenshottia ja pölliä meidän frameworkin. Sitten paid ads pyörittiin Hammer them adsei, mitä nämä siis lyhyesti ottaen on. Eli nämä on adseja, jos ei ole mitään CTA:tä, eli nämä vaan on periaatteessa muistutus plus value adsei. Eli sanot jotain arvoa ja siinä samalla sä voit tänne lisää tosta webinaarista. Mut ei ole mitään sellaista niinku hard CTA, että teet tälleen, vaan että se on vaan suullinen muistutus siitä webinaarista. Ja tästä pyörittiin muutama statikkiä sitten video. Adsi. Sitten webinar day. Meillä oli SMS reminderit sitten meidän tää coachi meni myös Instagram liveen 30 minuuttia ennen tuota webinaaria. Joka on myös aika hyvä kikka, koska silloin ne ihmiset saa vielä, kun ne tulee tuohon IG-liveen, niin siinä pääsee vielä, sit rakentaa vielä paremmin yhteyttä ennen sitä webinaaria. Kun sitten nyt tulee sinne webinaariin, niin ne ei ole ihan kylmillä. Ja siitä myös pääsee tekemään myös semmoisen ihan smoothin transitionin tuosta IG-livestä huolella siihen webinaariin, että jos sä oot tonne ihan hyvin määrä porukkaa, niin sitten saat kaikki ainakin viettyä sinne webinaariin. Eli nyt kun sä tiedät, miten saat oikeasti ihmisiä paikalle tänne webinaariin, ja vielä lämpiminä, näyttää sulle, miten saat ne myytyä, ja eli miten saat myös pinkkaa sun pankkitilille niistä. Tässä oli nämä meidän statsit. Ei tekosyitä, mutta tää olisi ollut korkeampi, mutta meillä oli, jotka saattaa muistaa, että Cloudflare meni kokonaan alas, joka johti siihen, että meidän nettisivut meni myös alas silloin muutama kuukausi sitten, niin tässä puuttuu 200 ainakin, mutta kuitenkinhan jees, statsit 6% show up rate, 1200 live attendees ja 300 about $220 per attendee ja $165 per registrant. Et ei huonot statsit yhtään. Ja menetään meidän presentaatio toimi, niin me käytetään tämmöistä frameworkia, tää ei ole meidän oma frameworkki, tää on semmoinen kuin Jason Fladelin. Se on by far paras tyyppi webinaarien kanssa tehnyt satoja miljoonia webinaaria avulla. Se käyttää tätä samaa frameworkia. Ja tää toimii todella hyvin myös Suomen markkinoilla. Eli sä voit ottaa sit screenshotin ja tehdä itse samalla frameworkilla sun webinaareet. Nyt lyhyesti ottaen, miten tää toimii, on intro. Siinä pitää olla joku huukki. Tietysti varmaan short formissa pitää olla joku huukki, että ihmiset katsoo sen video loppuun kaikissa reelays, niin sama webinaareissa, koska nämä on tunnin presentaatioita, jolloin sun pitää huukata ja saada nämä asiakkaat oikeasti kiinnostua katsoa se webinaarin loppuun. Sitten todella tärkeää myös sitä rakentaa itselleen jotain credibility, kertoa kun sä oot, mitä sä oot tehnyt, miksi niitä pitäisi just kuunnella sua, ja sitten näyttää vähän, että miten ne voi oppia tässä webinaarissa ja minkälaisia tuloksia nämä sun minkälaisia tuloksia tällä webinaarilla voi saada aikaa, jos kuuntelee loppuun. Sitten tämä value section, me tykätään käyttää tätä 3-pillar-metodia, eli opetetaan 3 eri pilarissa, eli jaat sun tärkeimmän, tai siis sun treeniosion 3 ytimään tärkeämpää asiaa. Ja näitten pitää matchata tämän sun, jos olet online-valmentaja, niin näitten pillareiden pitää matchata sen sun valmennuspaketin kanssa jotenkin, koska silloin sä oot tehty tosi ton naturaalin sellaisen transitionin siihen sun offeriin ja siihen pitchiin.
jolloin se on sellainen tökkivä, että ihmiset haistaa sen läpi, että okei, että nyt alkaa myymään. Ja hillan sitten tulee myös paljon drop-offia. Ja miten me pitchataan, niin perus offer stack, eli sä haluat, että sun offer, miten sä myyt, on todella valuable, ja miten sä teet sit todella niin arvokkaan on, että sulla on paljon bonuksia, tämmöisiä webinaari-spesifejä bonukseja. Eli jos osat tästä webinaarista, niin saat nämä bonukset mukaan. Ja sä voit vaan, ja ne bonukset, sun tää bonusta käsitellä, että ihmiset näkee sen arvon siinä. Eli vaikka saat ilmaisen onboarding-puhelun mun kanssa arvo 2 tonnia. Saat tän toolkitin, joka on auttanut mua tekemään tämän verran, tai joka auttaa sua tekemään tälleen. Eli stackaat tän sun offerin, sun valmennuspaketin tai sen myytävän paketin niin monella bonuksella kuin ikinä pystyt, jolloin se tekee sit offerista no-brainerin ostaa sit webinaarista. Todella tärkeä. Ja itten loppuun aina Q&A. Tärkein asia myös. Eli näillä asiakkailla saattaa olla se yksi kysymys, johon ne haluaa sen yhden vastauksen. Ja kun sä vastaat siihen tämän Q&A:n avulla, saat saada 10 lisää buukattuja puheluja tai lisää myyntiä tai miten ikinä sä pyörittää webinaari. Eli tää meidän webinaarin pyörittiin se Bookcall CTA:llä. Sä voit pyörittää sen myös direct to cart, eli silleen, että sä myyt suoraan siitä webinaarista. Mut meidän tää valmennuspaketti oli vähän kalliimpi, niin me mentiin myyntipuheluiden kautta. Ja suoraan webinaarista bookattiin 231 puhelua puolessa tunnissa. Tässä on tää meidän pre-call process. Tähän mä en pureutu liikaa, mutta sä voit screenshottaa itse ja käydä läpi, miten me tehdään. Ja itten myyntipuheluista 51% close rate, 97% show up rate. By far yhteen tärkeimpiä asioita koko webinaarin myyntiputkessa funnelissa on, miten sä teet sun follow-upit. Eli tämän webinaarin jälkeen sulla on vielä 30% tuotoista pöydällä. Ne pyörii täällä follow-upeissa ja sun pitää kerätä ne oikean follow-up-systeemin avulla. Mitä me tehtiin on, heti webinaarin jälkeen me tehtiin tää replay page, jossa on tää replay tästä webinaarista, ja sitten myös CTA varaa oma myyntipuhelusi, aloituspuhelusi. Ja email-listoihin lähetettiin main email-listaan 2 emailia, attended, eli niille, jotka tuli paikalle 4 emailia. Tässä on heti tunnin jälkeen, sitten sen jälkeen 1 päivä, 2 päivää, 3 päivää. Ja sitten did not attend, eli ei tullut paikalla. Niin lähetettiin nämä e-mailit. Ja kaikissa näissä oli CTA tälle replay-sivulle tai sitten suoraan bookkaa puhelua, eli puhelubookkauslinkki. Sama WhatsAppiin lähettiin tosi paljon viestejä 2 päivässä about. Rakennettiin FOMO urgency, lähetettiin kuvia, kun ihmiset liittyy valmennuskurssille ja valmennusmatkaan, minkälaisia tuloksia ne saa ekojen päivän aikana, minkälaisia fiiliksiä niille jää jo heti ekoista päivistä, joka sai sitten meille tosi paljon lisää myyntiä, koska ihmisillä on tämmöinen psykologia, että ne tykkää tehdä samoja asioita, mitä muut ihmiset tekee. Eli jos näkee, että paljon ihmisiä liittyy ja paljon ihmisiä menee tänne suuntaan, niin silloin ne myös yleensä seuraa. Ja myös ne saa jotain luottoa siitä, kun se näkee, että muut ihmiset on liittynyt. Eli ei ole mikään huijaus tai tämmöinen. Sitten pyöritettiin myös bouquet call ads. Muutamasta teki muutama video ad. Ja käytettiin näihin about 300 euroa ja bookattiin 31 puhelua. 2,5 euroa per puhelu, eli ei todellakaan huono. Ja sitten kaiken kaikkiaan tuon 16 päivän aikana bookattiin 391 puhelua ja follow-upista pelkästään 106 puhelua. Eli follow-upista tuli todella paljon rahaa, eli jos me oltaisiin tehty tätä oikein, niin me oltaisiin jääty paljon miinukselle. Tai no ei miinukselle, mutta oltaisiin missattu paljon tuottoa ja olisi jäänyt moni asiakas pois valmennuskurssilta. Mut kiitos kun katsot videon, jos sä oot online-valmentaja, online-coachi, konsultti tai kuka vaan, joka haluaa pyörittää webinaaria ja haluaa tehdä sen oikein, niin varaa puhelu alhaalta, niin pääset juttelemaan mun ja mun tiimin kanssa, niin katsotaan, olisiko tää oikea ratkaisu sulle.